Moikka ja tervetuloa eroavirkosta.comin testivideoiden pariin. Minä olen Jaakko ja tänään meillä on aiheena eri paneelityyppien vertailu. Se, että miten paneeleita kannattaa kytkeä sarjaan vai rinnan. Ja sitten lisäksi katsotaan, että miten varjostukset vaikuttaa näihin paneeleihin. Eli meillä on tässä nyt kaksi erityyppistä paneelia. Tämä meidän Solarfamin single kytketty jäykkärunkoinen yksikidepaneeli. Ja sitten meillä on tällainen perinteinen monikidepaneeli. Ja sitten lisäksi meillä on täällä paneelien takana niin akku, mitä me ladataan, ja Victronin Smart Solar 20A -lataussäädin, jota me käytetään tehon seuraamiseen sen Victron Connect-appin avulla. Ja ihan ensiksi voitaisiin katsoa, että miten hyvin nämä aurinkopaneelit tuottaa tehoa näissä olosuhteissa. Eli meillä on aurinkoinen kaunis päivä Lappeenrannassa ja on toukokuun loppuun, aurinko paistaa aika korkealta. Eli meidän pitäisi päästä hyvinkin lähelle nimellistehoa molemmilla näillä paneeleilla. Eli katsotaan tämä asia ensimmäisenä. Niin, ensimmäisenä laitettiin kiinni toi perinteinen monikidepaneeli ja näissä säteilyolosuhteissa saadaan tuollainen 77-78 wattia. Eli tosiaan aurinkopaneeleissahan yleensä jäädään vähän siitä nimellisestä tehosta, koska nimellistehot on mitattu laboratorio-olosuhteissa ja todellisessa maailmassa niin aina taivaalta paistava auringonajassa on jonkinnäköistä pilveä ja sitten kun paneelit lämpenee, niin teho hieman laskee. Eli toi 78 wattia on jo hyvä tulos näissä olosuhteissa. Sen jälkeen vaihdetaan kiinni tämä meidän Solarfam yksikide single kytketty paneeli. Ja katsotaan mitä sieltä saadaan. No niin, ja nyt meillä toi Victronin Smart Solari heräilee pikkuhiljaa tähän paneelin vaihdokseen. Katsotaanko se vähän aikaa miettii maksimitehopistettä. Eli vaikuttaa siltä, että Victronin algoritmi on sellainen, että se kokeilee aika radikaalistikin erilaisia paneelitoimintapisteitä aluksi, ennen kuin se tyytyy tuohon tehopisteeseen, minkä se on löytänyt. Ja nyt näyttäisi, että me saadaan 78 wattia tälläkin paneelilla, eli hyvin tasaväkinen vertailu näiden paneelien välillä huipputehossa. Joo, sitten katsotaan seuraavaksi, että miten nämä paneelit toimii varjostettuna. Eli veneilyolosuhteissa varsinkin, niin aika usein paneelit joudutaan sijoittamaan sellaiseen paikkaan, että siellä on kaikennäköisiä varjostavia tekijöitä, niin kuin kaiteita ja köysiä ja muuta härpäkettä, mitkä saattaa tosiaan varjostaa paneeliin. Katsotaan, miten meidän Solarfam-paneeli selviää. Eli ensin varjostetaan yksi kulma tästä paneelista. Mä käytän varjostamiseen ihan vaan kättä. Ja meidän teho tipahti 66 wattiin, eli melko pieni vaikutus tällaisella suht isollakin varjolla paneelin tuotantoon. Sitten katsotaan, että miten kaiteet vaikuttaisi paneelin tuotantoon, eli varjostetaan tällaisella kaidetta esittävällä listalla paneelia. Yllä ihan koko matkaa yli, mutta eli tällainen pitkittäinen varjostus, niin vaikutus tuohon tuotantoon on aika pieni. Eli meillä tulee 71-72 wattia nyt. Sen sijaan sitten katsotaan, kun varjostetaan toisinpäin, niin nytten paneelin teho tipahtaa aika paljonkin. Eli lataussäädin etsii uutta maksimitehopistettä hetken aikaa. Eli näyttäisi siltä, että vähän riippuu siitä, että miten tuo varjo osuu eri kennojen välille, niin teho vaihtelee tuolla 15 ja 30 wattin välissä. Eli tämä poikittain varjostaminen on selkeästi huonompi juttu tuolle paneelille kuin pitkittäistä varjoa. Sitten vaihdetaan taas toinen paneeli kiinni ja katsotaan, miten se pärjää.
No niin, sitten varjostetaan tätä monikidepaneelia. Tehdään sama testi, että varjostetaan yksi pala täällä. Eli meillä teho tippui 56 wattia. Suunnilleen. Ja sitten esitetään kaidetta. Pitkittäin varjostaen. Luokkaa 70 wattia. Ja sitten poikittain. Näyttäisi aika samalta ilmiöltä kuin toisessa paneelissa, eli vähän riippuen miten varjo osuu noihin kennoihin, niin toi teho heiluu parin 10-40 wattin välillä. Joo, eli sinänsä molemmilla on aika samanlainen käyttäytyminen varjostettuna. Eli paneeli- ja kytkentätavasta johtuen, niin tällaiset pitkittäiset varjostukset on vähemmän haitallisia kuin toisinpäin tapahtuvat varjostukset. Ja kokeillaan vielä, että miten tuo paneeli käyttäytyy, kun varjostetaan yksi kylki siitä paneelista kokonaan. Katsotaan, miten teho tipahtaa, kun varjo liikkuu. Eli lähdetään liikkeelle varjostamalla noin neljäsosa. Meillä teho pysyttelee noin 42 wattissa. Varjostetaan puolet paneelista. Ja nyt meillä meni teho hyvin lähelle nollaa, eli nyt tulee enää 2 wattia tehoa. Vastaavasti jos varjo olisi keskellä, niin teho taas alkaa pikkasen nousemaan, nyt on jo 20 wattia. Sitten tehdään samaa testiä Solarfamin yksikidepaneelille, eli varjostetaan ekana neljäsosa suunnilleen. Tehoa tulee noin 55 wattia. Sitten varjostetaan puolet. Nyt meillä on aika tarkkaa puolet paneelitehosta, eli 42 wattia suunnilleen. Ja sitten kun varjostetaan 3/4, niin meillä tulee edelleen 20 wattia suunnilleen. Joo, sitten seuraavaksi katsotaan, miten nämä paneelit toimii sarjaan kytkettynä. Eli nyt on 2 Solarfamin 100-wattista paneeliin kytketty sarjaan. Ja kuten täältä sovelluksesta nähdään, niin sarjaan kytkennässähän jännite tuplaantuu, mutta virta pysyy samana. Eli nyt paneelit tuottaa sellaista 35 volttia ja edelleen 4,5 ampeeria. Ja tehoa tulee se vähän vajasta 60 wattia, eli kunkin paneelin summattu teho yhteen. Sitten katsotaan, miten meidän lataussäädin ymmärtää ja miten paneelit käyttäytyy, kun toinen paneeli varjostetaan pois tästä. Jep, eli nyt toinen paneeli on varjostettuna ja silloinhan toi jännite laskee aika radikaalisti. Nyt lataussäädin miettii hetkisen ankarasti, että mistä löytyy uusi tehopiste. No niin, ja nyt alkaa lataussäädin heräilemään. Eli toinen paneeli on varjostettuna, niin silloin ohitusdiodi ohittaa sen paneelin. Ja tämä toinen paneeli tuottaa
tehoa ihan nimellisteholla, eli 77 wattia saadaan tehoa tästä. Joo, nyt on puolet paneelista peitetty ja nähdään, että sillä ei ole vaikutusta, eli ohitusdiodi on edelleen ohittanut tämän paneelin ja tämä on ainoa paneeli, mikä tuottaa. Koska tässä on kaksi puoliskoa, niin silloin tämä tuottaisi vain puolet virrasta ja se johtaisi siihen, että tämäkin paneeli pystyisi tuottamaan vain puolet virrasta. Niin. Ja sitten muutettiin kytkentää, eli nyt nämä kaksi paneelia on kytketty rinnan. Ja kuten sovelluksesta nähdään, niin rinnan kytkennässä jännite pysyy samana, mutta virta kasvaa. Eli nyt paneeleista tulee tuplamäärä virtaa, mutta jännite on suunnilleen sama. Sitten mielenkiintoinen ilmiö tässä kytkennässä, eli meillä ei ole tässä erikseen estodiodeita, vaan tämä on ihan vain MC4-haaroilla kytketty rinnakkain. Mutta nyt jos varjostetaan toinen paneeli, niin näiden tuottama virta tipahtaa tuohon yhden paneelin tuottamaan virtaa ja teho on toi yhden paneelin tuottama teho on 78 wattia. Eli tässä kytkennässä ei ole erikseen lisätty estodiodeita eikä niitä tarvitsekaan. Ja sitten jos varjostetaan puolet tästä toisesta paneelista, niin teho alkaa kasvamaan. Eli meillä tulee jo 120 wattia suunnilleen tehoa. Eli voidaan yhteenvetää, että jos paneelit asennetaan paikkaan, missä on paljon varjostuksia, niin rinnakkain kytkentä on parempi kytkemistapa, koska silloin tämä puolikas varjostus toiseen paneeliin ei vie sitä koko sen toisen paneelin tuottoa pois. Jos ne olisi sarjassa, niin silloin, kuten äsken nähtiin, niin tämä toinen paneeli ei tässä tilanteessa tuottaisi ollenkaan tehoa. Joo, sitten esitetään tällaista tyypillistä mökkiasennustilannetta, eli paneelit on sijoitettu eri ilmansuuntiin, eli esimerkiksi toinen länteen ja toinen itään. Nyt toinen paneeli meillä osoittaa suoraan aurinkoa kohti ja toinen sitten vastakkaiseen suuntaan. Ja paneelit on edelleen kytketty rinnakkain ja ne tuottaa nyt yhteensä 100 wattia tehoa. Eli tämä aurinkoon päin osoittava tuottaa se 80 wattia ja tämä pohjoiseen osoittava tai pois auringosta osoittava, niin tuottaa sen parisenkymmentä wattia. Toinen paneeli blokataan, niin tämä toinen tuottaa sen 20 wattia. Vaihdetaan toisinpäin, niin sitten meillä on tuolla 80 wattia teho. Nyt, koska paneelit on rinnan kytketty, niin toi lataussäätimen MPPT-algoritmikin on pikkasen nopeampi toimimaan tässä. Jännitetaso ei muutu niin radikaalisti. Joo, nyt meillä on sama tilanne, mutta paneelien kytkentätapa on muutettu. Eli paneelit on nyt kytketty sarjaan ja me saadaan vain 74 wattia tehoa. Eli ainoastaan tämä aurinkopäin osoittava paneeli tuottaa tehoa ja sitten ohitusdiodi on ohittanut tämän poispäin osoittavan paneelin. Jos nyt peitetään tämä aurinkoon osoittava, niin sitten saadaan edelleen 20 wattia, eli tuotto vaihtuu tälle poispäin osoittavalle paneelille. Ja, mutta sitten tässä tilanteessa se ei kuitenkaan osallistu tuotantoon, koska se on ohitettu. Loppuun pitää vielä mainita pari asiaa yksikide- ja monikidepaneelien erosta. Eli tällaisissa yhden paneelin järjestelmissähän pitää huolta siitä, että paneelijännite on riittävän korkea verrattuna akkujännitteeseen, jotta lataussäädin lähtee toimimaan. Esimerkiksi Victorinilla on melko suuri käynnistyskynnys lataussäätimissä, eli paneelijännitteen pitää olla 5 volttia yli akkujännitteen, jotta lataus lähtee käyntiin.
testatessa ihmeteltiin, että minkä takia välillä oli hankaluuksia saada monikidepaneelin kanssa latausta käynnistymään, niin monikidepaneelillahan tosiaan toi avoimen virtapiirin jännite laskee aika merkittävästikin, kun paneeli lämpenee. Eli nyt meillä on jokusen tovin tämä paneeli on ollut tässä auringonpaisteessa ja avoimen virtapiirin jännite on enää 18,9 volttia, kun datakilven mukaan sen pitäisi olla 20,1 volttia. Eli ihan merkittävä tipahdus paneelijännitteessä lämpenemisen takia. Sitten sen sijaan, jos katsotaan tätä yksikidepaneelia, tuon datakilven mukaan avoimen virtapiirin jännite on 21,45 volttia ja meillä tulee lämpimällä edelleen 21,2 volttia. Eli yksikidepaneelilla toi jännitteen tipahtaminen lämmetessä on paljon pienempää kuin monikidepaneelilla. Joo, sitten on yhteenvedon aika, eli mitä me näistä testeistä opittiin. Eli testattiin ensin varjostuksien vaikutusta paneelien tuotantoon. Ja tällaisissa Solarfarmin monikidepaneeleissa se yksittäinen varjo ei ole katastrofaalinen tuotannon kannalta. Mutta sillä on merkitystä, että miten päin varjo kohdistuu paneeliin. Eli tämä paneeli on jaettu kahteen osaan, jolloin kumpikin osa toimii tavallaan itsenäisesti. Toisen voi varjostaa pois ja paneeli tuottaa edelleen 50% tehosta. Mutta sen sijaan, jos varjostetaan molempia puoliskoja yhtä aikaa, niin silloin suurempi vaikutus siihen paneelituotantoon. Sitten katsottiin eri kytkentätapojen eroa ja opittiin itse asiassa yllättäviäkin asioita. Eli sarjan kytkennässähän paneeleissa on ohitusdioodi, mikä tiputtaa varjostetun paneelin pois, mutta se tarkoittaa sitä, että monissa tilanteissa, joissa molemmat paneelit tuottaisi jonkun verran tehoa, niin silloin se heikommin tuottava tippuu herkästi pois kokonaan ja saadaan vain yhden paneelin tuotanto. Eli rinnankytkentä on parempi sellaisissa kytkennöissä, missä on paljon varjostuksia tai suuntaukset on erilaisia. Muuten lopuksi vielä pienet kehut tästä meidän paneelista, eli tämä Solarfarmin 100-wattinen paneelihan on muodoltaan optimoitu tällaisiin ahtaisiin asennuspaikkoihin, eli hyvin kapean muotoilu mahdollistaa asentamisen esimerkiksi veneisiin. Ja sitten myöskin ulkonäkö on hyvin tyylikäs tällainen kokomusta. Tällä kertaa toivottavasti video opetti jotakin.